Moikka! Tervetuloa kanavalle. Tänään lähdetään pelaamaan pari erilaista roolipeliä, tai yhdistetään nämä kahdeksi setiksi, eli roolipeliksi. Mutta käytetään näitä kahta peliä. Eli tällainen peli kuin Maple Hospital, vanha tuttu, tänne on tullut päivitys, tällainen kuin Phone. Ja sitten toinen peli on tällainen kuin Grand Theft Baddies. Mä oon tätä itse asiassa aikaisemmin pelannut, mutta tällä oli silloin eri nimi muistaakseni, mutta aika hullunkurinen joka tapauksessa kannattaa kokeilla. Ja hei, jos tykkäät, laita ihmeessä tykkäystä ja tilaa kanava. Noni, voitte alkaa jo. Tää kuvaa jo. Okay. Ah. Okei, okay, so, okei, okay, eli tässä on mun ensimmäinen asiakas, ja... Kerro vähän tarkemmin hänestä, että miksi hän on tuossa letkuissa? Yes, so, me laitettiin hänet siihen, koska hän on tällaisessa veri-infuusiossa. Niin, ymmärtääkseni hänelle on tehty useita toimenpiteitä. Yes, me ollaan tehty hänet ihan alusta loppuun. Hän on todellinen taidonnäyte, indeed. Selvä. Voitteko kertoa näistä? Yes, so, ollaan tehty niinku lips, niinku huulet ollaan tehty. Ollaan oikeastaan tehty, hänet ihan niinku päästä varpaisiin. Head to toe, you know what I mean. Hänen nimensä on Sofia. Okei, okay, Sofia, kävele vähän eteenpäin, niin me nähdään, miten täydellisesti sä meet. Look at her! Kyllä, me näemme kuinka täydellistä jälkeä te teette tässä ohjelmassa. Hei sisko, mun on pakko kysyä, oot sä nähnyt sitä uutta sarjaa, se Dr. Spiegelhauser? No en oo nähnyt sellaisia sarjoja, en mä kattele tollasia. Ajaa, mä otin nimittäin sen puhelinnumero ylös. Mä halusin soittaa sille, se operoi kaikenlaisia tapauksia. Mä ajattelin ilmoittautua. Et sä voi olla tosissas, hei ihan oikeesti. Mä oon sun isosisko, sä et ryhdy tollaseen. Sä oot kaunis tollasena, et sä tarvii mitään lisukkeita. Sitä paitsi sua kiinnostaa rottien metsästys ja metsässä pyöriminen. Joo, mut mä halusin kokeilla tätä. Mä halusin kerrankin olla niinku sinä. Minä? Niin. Kato nyt, se alkaa se sarja. Ei voi olla totta. Tohtori Spiegelhauser on mun oikeesti. Oot sä tosissas? Etkä ole tosissas. Mä oon tosissani. Mä arvasin, että et sä ymmärrät tätä. Mut mä otin sen puhelinnumeronkin ylös. On se tässä. Onks se tässä? On se tässä. Mä luulen, mä soitan sinne. Mä haluisin tommosen koko käsittelyn itellenikin. Älä viitti. Onks sulla edes rahaa tollaseen? Et sä voi mennä tollaseen. On mun rahaa. Mä oon säästänyt tätä jo monta vuotta. Tai siis siitä saakka, kun toi sarja alkoi. Mä oon ihan koukussa siihen. Sisko, please, ymmärrän nyt. Mä haluan olla kans yhtä slei kuin sinä. Mä en... Se, tiedätkö mikä sen nimi on sen ohjelman? Se mihin ne joutuu ne kaikki tyypit. No en oo kuullut. Kerro mikä se on. Sen nimi on Justification. Anteeks, mikä? Sä kuulit ihan oikein, se on Justification. Niin, se on se mitä ne tekee niille. Justification. Tiedät sä sitäkään mitä se tarkoittaa? No en mä tiedä. Ehkä se on joku, että ne tekee susta niinku paljon jotain parempaa. Ne sanoo, että sä oot niinku monta pykälää parempi sen jälkeen. Ja sä uskoit siihen. No niin. Okei, okay, systeri, sä saat mun tuen. Mut hei, älä anna please sen mennä liian pitkälle, ethän. No en anna. Mut hei, kiitos tosi paljon, kun tuet mua. Kato, onks toi sairaala kiinni vielä? No vähän näyttäis siltä. Mut hei, meidän täytyy etsiä parkkis. No niin, pitääkin. Hei, älä sinne aja, siellä on ambulanssit. On vai? Noni, oot sä valmiina tää hommaa? No en mä tän enempää voi olla valmiina. Mä oon valmistautunut tähän melkein 5 vuotta. Siitä saakka, kun se sarja alko. Mut hei, mä luulen, että mä pärjään tästä eteenpäin yksin. Kiitti, kun tulit oikeesti. Hei, tuolla se lääkäri. Okei, okay, okei. Okay. Mä oon ihan relax. Noniin. Yes, hello, welcome, I'm Dr. Spiegelhauser. Älä välitä tästä nimestä, sillä ei ole mitään tekemistä sen kanssa, että mä puhun englantilaisella aksentilla, because mä olin Jenkeissä.
Selvä. What's your name? Mikä sun nimi on? Magda Rantala. Okei, okay, so Magda, me tehdään nyt sun kanssa contract, eli siis se tarkoittaa sopimusta. Mennään tekemään se mun toimistoon, siis officeen. Okei, okay, hei, kiitos tosi paljon, kun mä pääsin mukaan tähän ohjelmaan. Mä oon todella otettu, että sä valkkasit muut. Of course, mä tiedän mitä mä valitsen, ja sä oot just siihen täydellinen. Hei, hän menikin jo, okei? Okay. Hei, I'm sorry, mun pitää käydä sanomassa. Hei, get out! Excuse me about that. Joo, anteeksi tosta siis. Siellä oli jotain epämääräistä jengiä. So, me aloitetaan nyt tää. Elikkä, onko sulle tuttu tää justification contract? Se on se sopimus. Joo, on se tuttu. Mä oon nähnyt sen sun ohjelmassa. Yes, of course you have. Totta kai sä oot nähnyt sen. Sä oot varmaan nähnyt joka jakson. Joo, olen nähnyt. Ja sä oot niinku valmistautunut tähän, for real. Olen. Mä oon miettinyt tätä 5 vuotta. Oh, 5 years. I check your ears. Okei, okay, so. Elikkä tässä on tää justification contract. Ja anteeks nää kuvat, nää on... Täällä on hyvin vähäisesti mitään järkevää. So. Joo, ei mitään. Ymmärrätkö sä nää kaikki ehdot? Joo, ymmärrän mä ehdot, kyllä. Eli sä sitoudut tähän 10 viikoksi. 10 weeks. Ja me tehdään sulle aivan kaikki päästä varpaisiin. Head to toe. Joo. So this is a long process. Mä ymmärrän, että on pitkä prosessi. Yes. Me lähetetään sut ensin Miamiin. Miamiin? Okei. Okay. Yes. Siellä he aloittaa sun huolitteluprosessin. Se on se justification. Pitäisikö mun ite osaa navigoida tässä kaupungissa? Miami, ne lähetti mut tänne. Ja mun pitäis nyt löytää joku salonki. Mikä sen nimi edes oli? En mä edes muista sitäkään. Tää on ihan liian sokkeloinen paikka mulle. Ja täällä on ihan liikaa autoja. Mä en löydä sitä mistään. Hello? Onks tää justification paikka? Yes, sä tulit aivan oikeeseen paikkaan. Come in! Hei. Yes, hello, anteeks, mulla on vähän huono tilanne. Ootte sitä tottunut pahoihinkin tilanteisiin? Yes, me ollaan nähty ihan kaikki täällä. Ei huolta, paitsi että sä oot aika ekstriimi. Mä tiedän, mä oon tosi pahoillani. Siitä on aikaa, kun mä oon nähnyt itteni eteen mitään tehnyt. Onks paha? No, me ollaan nähty ihan kaikki täällä. Älä huoli, kyllä tästä selvitää. Aikamoinen risukko oli, kun noin sun jalkas. Mut tää on oikeesti, tää on ihan kuin halkoo. Mä tiedän. Anteeks, mä en oo tehnyt minkäänlaista liikuntaa, paitsi tappanut rottia. Mä näen sen. Miten tää justification niinku sit etenee? So, kertoko tää Dr. Spiegelhauser sulle enempää tästä? No ei hirveesti, no oli siinä se sopimus. Eli me hoidetaan nyt sun feetit, jalat. Okei, oot sä valmis? Sä valkkasit tän keskimmäisen. Mä oon ihan valmis. Tää on sit laitti. Mä tiedän. Laita vaan kiinni. Mä oon valmis ihan mihin vaan. Ei mun silmälasit. Okei. Näyttää aika hyvältä. Susta lähtee jo savu. Kansii tulla ulos. Joo, musta tuntuu, että mä alan saada tarpeeksi. Oh girl, kato tätä näin. Meillä on täällä tatska ja kaikkea. Oota, mä katon, onks mun tota asetta valmiina. Joo, mun tatska, kynä ja siis tää ase on valmiina täällä näin. Mitä sä haluaisit? Nää on muuten väliaikaisia. Ei tarvi olla sellaista niinku pysyvää juttua ollenkaan. Okei, eli nää ei, niinku, nää ei jää ihoa vai? No, ei. Mä oon practicer. Okei, eli siis sä puhdistat ensin sen ihon. Sorry. Ai nyt se lens. Onks se varmaan vielä hygienistä käyttää tota uudelleen? I don't know. En mä tiedä. Maybe. Ehkä on. No voin mä ottaa uudenkin, mut mä en viittis tuhlaa näitä yhtään. Okei. Okay. Oh girl.
check this out. Kato, näin sun pitää sit kävellä, että sä oot niinku tyylikäs. Tyylikäs lady. Oh, okei. Okay. Mä en oo koskaan ennen kävellyt tolla tavalla. Yes, I know. Sen näkee kyllä. Sä oot ollut paljon metsällä selvästikin. Joo, mä oon ollut aika paljon. Okei. Okay. Oh, mua sattuu reisi. I know, mä tiedän. Tää vaatii harjoitusta. Sen takia mä en käytä korkkeenkiä. Se on paljon helpompaa. I see. Siis mä näen. Tää alkaa tarttua. Se on just se, mitä mä looking for. Dr. Spiegelhaus ei oo koskaan väärässä, you know. Nää kaikki liikkeet on sen keksimiä. Okei. No jatketaan. Okei. So, deeper. Mene vähän alemmaks. Alemmaks. Lower. Lower. Okei. Alemmaks. Alemmaks. Vitsi, tää käy jalkoihin. Tää on tosi tehokasta. I know. Hei, kiitos tuhannesti. Sä oot tullut ihan mahtava opettaja. Well, yes, I know that. No joo. Mä tiedän, että mä oon aika hyvä. Mutta hei, sun jassifikointi on nyt valmiina. Mutta sulla on vielä leikkaukset edes, eikö se ookin? Oh. Hei, tuu ihmeessä takaisin, jos haluat. Mä tuun. See ya. See ya. Okei, okay, mun pitää mennä leikkaukseen. Well, look at who's back. Kato, sä oot takaisin. Joo, on. What is going on? Mikä täällä on tekeillä? Sua punassuttaa. Joo, mua jännittää vähän se. No worries, girl. Ei oo mitään hätää niin kauan, kun sä oot Dr. Spiegelhausenin käsissä. Okei. Okay. Mä oon ihan valmiina tähän näin. Aloitetaan vaan heti, kun oot valmiina. Okei, okay, so aloitetaan huulista. Okei, okay, I will begin now. So, me käytetään nyt 5 millilitraa tähän näin. It's quite a lot. Se on aika paljon. Okei. Okay. Don't speak. Yes, it's the puudute now. Mä laitoin sulle vähän puudutetta siihen. Otetaan vielä tuolta puolelta vähän. Siinä on vähän niinku tollaista epäsymmetriaa. Yes. Nyt on parempi. That's better. Yes. Hey, don't speak. Mä nostan sut. I put this up. Mä laitan tän ylös nyt. So how you feeling? Mikä sun fiilis on? Miten sä voit? Mä pistin ton maskin. I put that mask on. Mä laitoin ton maskin, et sä nää sitä lopputulosta. Se on vähän swelling. So well, mä otin maskin pois. You can speak. Sä voit puhua nytten, jos pystyt. Tuntuu vähän oudolta. Huulet. Yes, I know. Se, mä tiedän. Se on ihan normaalia, että ne on turvoksissa. Mutta se laskee kyllä. It goes away. Se menee pois kyllä. Mutta kaikki on nyt valmista. Sä voit lähteä kotiin. Mitähän sisko sanoo näistä huulista? Nyt se tuli. Mä oon vähän epäilyttää. Mä kävin vielä kampaajallakin tässä välissä. Toivottavasti se tykkää näistä. On ihan vaikea puhua kyllä näiden kanssa. No, nyt se on pihassa. Nyt on myöhäistä. Pitää vaan näyttäytyä. Hei, sisko! Oh my god! Siis... Magda! Tuu auto! On selvä. Anteeksi nyt vaan, mut mitä sä oot mennyt tekee itelles? Mä laitoin vähän täytteitä. Oi hyvä luoja. Mä ajan pois tästä pihasta, niin jutellaan enemmän. En mä edes tunnista sua. Sä et näytä edes mun siskolta. Älä nyt, Kristiina. Hei, mä ajan pois täältä näin. Jutellaan. Siis, mitä sä oot mennyt? Oot sä nähnyt itseäsi peilistä? Sä meet poistaa noin saman tien. Mä haluun takas mun vanhan siskon. Sä et edes näytä siltä. Et sä oot toi. Mut mulle tehtiin justification. Mä luulin, että kaikki on sen jälkeen paremmin. Kato nyt näitä huulia. Huulipuna näkyy enemmän. Eikä näy. Sä et edes pysty puhumaan, kai sä sen tiedät. Mä alan itkemään. Älä nyt. Mitä me oikein tehdään sitten? Meidän pitää mennä takaisin tonne sairaalaan. Meidän täytyy etsiä joku, joka tekee jotain asialle. Mä tiedän. Me äkki auto. Mä vien sut takaisin. Okei. Jos sä oot sitä mieltä.
No todellakin on. Mä haluun sut takasi. Mun ei ois pitänyt antaa tän tapahtuu ikinä. Jassification. Kamalin ohjelma ikinä. Dr. Spiegelhauser. Okei, älä sinne aja, siellä on ne ambulanssit. Ei mä välitä siitä, että siellä on ambulanssit. Mun siskolla on hirveä hätä. Ja tää on kaikkein kiireellisin asia tässä sairaalassa. Ei täällä ole paikkoja mennä takaisin. Noni, näyttää jo paljon paremmalta. No niin, siltä se tuntuukin. Mä voin sen tähän puhua nytte. Sä oot maailman paras sisko. Kiitos tosi paljon. Mä en edes itse tajunnut, että toi on ihan hölmöä. Noni, onneksi sä tulit järkis. Mut hei, mun täytyy kyllä sanoa, että noi vaatteet on kyllä ihan siistit. Ne mä voisin pitää. Häh? Mistä sä tollasta oot oppinut? No, mä kävin sen jassification-kurssin. Olis itseltään jotain hyötyä. No näköjää, sun täytyy opettaa mullekin noi liikkeet. No ehkä aikanaan.